Kun myrsky iskee, purjeveneessä reivataan purjeet. Ei voi edetä täysillä resursseilla. Pakko etsiä nopein reitti turvasatamaan. Sitten korjataan vauriot ja aletaan pohtia, mitä reittiä pitkin päästään päämäärään. Tästä alkaa uusi aika. Tarvitaan enemmän fokusta ja vähemmän kaikenlaista muuta. Tarvitaan uusi tapa edetä, mutta nyt ketterä sellainen. Näitä ketteriä strategioita ollaan fasilitoitu etäworkshopeissa jo 3 vuoden ajan. Hienoa, että nyt suurin osa on herännyt asialle. Toimin näin. Vie uusi strategia digitaululle. Pohdi tosi tiukka fokus seuraavalle aikajaksolle strategian sprintille ja päivitä sitten etenemistapaa sitä seuraavalle sprintille. Jos tarvitset apua tilanteeseen nopeaan ja kevyen käynnistämiseen, ota yhteyttä. Tällä mallilla luot hurjan tehokkuuden ja innon. Se on todettu jo yli 100 keississä. Facebook-ryhmässämme Strategiafriikkien Laakso pohditaan näitä. Tuu mukaan.